Hyvää päivää kaikille. Pekka Kahri, THL:n tietojohtaja. Puhun muutamalla sanalla tässä nyt hyvinvointi- ja terveystiedosta innovaatioiden ja kasvun lähteenä. Ja otan alkuun tähän sosiaalisessa mediassa monelle ehkä vastaan tulleen slaidiin, joka pyörii monessa tuutissa. Eli neljä erittäin isoksi kasvanutta yritystä, jotka on täysin mullistanut oman toimialansa. Uber, palvelu, maailman suurin taksiyhtiö, joka ei omista yhtään ajoneuvoa. Facebook, suosituin mediatalo, joka ei itse tuota yhtään sisältöä. Alibaba, joka on suurimpia, nopeammin levinneitä verkkokauppoja, joka ei pidä käytännössä mitään varastossa itse. Ja Airbnb, joka on suurin majoituspalvelujen tarjoaja, ja niillä ei ole yhtään hotellia omistuksessaan. Ja tämä pointti tässä slaidissa on tuossa alhaalla, että something interesting is happening, eli jotain tosi mielenkiintoista on niin kuin meneillään toimialoilla, koska tulee uusia toimijoita, jotka pystyy täysin muuttamaan pelin sääntöjä ja sitä kautta haastamaan olemassa olevia toimijoita. Mä ajattelin puhua muutamia mielenkiintoisia asioita, joita tuntuu olevan meneillään terveys- ja hyvinvointi alalla. Sitten muutamia mahdollisuuksia ja sitten pikkasen kosketella asioita, mitä meidän voisimme ja tulisi ehkä tehdä, jotta nämä asiat menisivät eteenpäin. Yksi mielenkiintoinen asia, jota meillä on meneillään, jos aikaisemmissakin puheenvuorossa jo viitattiin hieman tähän esimerkiksi kanta-arkiston kehittymiseen. Meillä on ollut potilastiedon arkisto operatiivisessa käytössä nyt koko valtakunnallisesti kattavasti kaiken julkisen terveydenhuollon osalta vuoden 2015 lopusta. Tämä on kestänyt noin 3 vuotta nämä liittymiset, mutta tällä hetkellä jo kanta-arkistossa on 4,7 miljoonasta suomalaisesta terveystietoja, yli 300 miljoonaa asiakirjaa tallennettuna. Eli aika iso datamäärä. Jos näiden edellisellä slaidilla kuvattujen yritysten liiketoimintamallia katsoin, niin ne kaikki perustuu itse asiassa siihen, että ne internetin avulla, internetpalvelujen avulla ne kerää ja hallitsee asiakastietoa, niin sitä kautta luo uutta arvoa. Ja mobiili- tai internetsovelluksilla sitten tämän arvon niin kuin itselleen lunastavat. Meillä on näitä muita edellisissäkin esityksissä tulleita valtavia tietovarantoja. Jos katsotaan vähän niin kuin niiden laajuutta, niin esimerkiksi hoitoilmoitusrekisteri, johon parissa puheenvuorossa viitattiin, niin sen historiahan juontaa vuoteen 1967, jolloin sairaaloiden poistoilmoituksia alettiin systemaattisesti kerätä. Ja sieltä lähtien on olemassa niin kertynyttä tietoa, jota tällä hetkellä sitten hoitoilmoitusrekisteriin kerätään. Vuodesta 2011 lähtien niin on avovastaanotolta kerätty avohilmotietoa, joka päivittyy meille kerran päivässä. Eli kaikki tapahtumat, ne päivittyy rekisteriin käytännössä reaaliaikaisesti. Biopankki- ja väestötutkimusaineistoista, jo saatiin Markus Perolan esityksessä niin mittakaavasta, mutta meillä on myös esimerkiksi Kelaan, jos ajatellaan etuuksiin tai lääkekorvauksiin, niin vuosittain 1,65 miljardia tapahtumaa etuustietojärjestelmissä, jotka on valtavia tietovarantoja. Ja nyt tämä tavallaan meidän perinne ja vahvuus tässä on niin kuin ihan selvästi nähtävissä. On erittäin isoja tietovarantoja kerätty. Se meidän haaste on ehkä se, että niiden käyttö on rajoittunut melkein yksinomaan niiden tavallaan sen alkuperäiseen käyttötarkoitukseen. Ja tämmöinen yhdistely, jolta voitaisiin saada ihan uudenlaisia malleja, niin se on vielä ehkä jossain määrin alkutekijöissä. Tämä on mielenkiintoinen asia, mitä Suomessa on meneillään. Ja me toivottavasti keskustellaan tästä vielä vähän lisää. No sitten mä lainasin Kalvon innovaatiorahoittaja Tekes on käynnistänyt tämmöisen ohjelman kuin Terveyttä biteistä. Ja siellä on niin kuin ajatuksena, että terveyden ja digitaalisuuden rajapinnasta löytyy sitten uusia liiketoimintamahdollisuuksia. Ja tässä on jonkun verran sitten myös kirjattu yrityksiä, jotka toimii tällä alueella. Ja nyt jos katsotaan, että minkä tyyppisiä firmoja on, niin siellä ei ole pelkästään tavallaan perinteikkäitä ja perinteisiä reguloidulla terveys- ja hyvinvointimarkkinoilla toimivia firmoja, vaan siellä on myös kuluttajamarkkinoilla toimivia yrityksiä, pelintekijöitä,
tietoliikenneyrityksiä ja internetfirmoja. Ja tietysti se, mikä on tässä Tekesin tavallaan ohjelman perustana, on se, että ennustetaan, että tämmöinen digiterveysmarkkina muutaman vuoden sisällä niin kuin räjähtää kasvuun. Ja sen koko tietysti on erittäin vaikea arvioida, mutta siis puhutaan kymmenien miljardien eurojen vuosittaista markkinasta. Mielenkiintoista on tapahtumassa. Ja näissä kaikissa on erilaiset tiedot ja tietojen hyödyntäminen on jollain tavalla laskettu tämmöisten mahdollisuuksien edellytyksiksi. Seuraava kiinnostava asia on erilaiset aktiivisuutta mittaavat laitteet, härpäkkeet. Näiden erilaisten aktiivisuusmittareiden valmistajat ovat tähän saakka karttaneet kuin ruttoa väittämästä, että heidän laitteestaan olisi jotain terveyshyötyä. Ja se syy on ollut se, että jos väität, että tästä on jotain terveyshyötyä, niin yhtäkkiä tuleekin regulaattori ja sanoo, että osoita terveyshyöty. Mutta nyt se, mikä on mielenkiintoista, on, että tässä on yksi tämmöinen vertailu, että kuinka tämmöiset modernit aktiivisuusrannekkeet toimii, niin täällä on kuitenkin ollaan niin kuin hyvin lähellä jo sitä väitettä, että näistä on jotain hyötyä. Täällä on vielä hieman huonosti näkyy, mutta on arvioitu 8 erilaista aktiivisuusranneketta, ja siellä on 3 näistä ominaisuuksista, joita on vertailu, on habit formation, social motivation ja goal reinforcement, eli että ne auttaa saavuttamaan semmoisia tuloksia, jotka esimerkiksi käyttäytymisen muutoksessa olisivat hyödyllisiä. Ja nyt näyttää siltä, että ne kuluttajamarkkinoilla tiukasti pysyneet aktiivisuusrannekkeiden ja muiden tekijät pikkuhiljaa niin kuin alkaa kolistella tätä reguloidun markkinan rajaa, ja ehkä jotkut niistä uskaltautuvatkin pian väittämään jotain, että heidän tuotteistaan voisi olla jotain hyötyä. Ja mielenkiintoista tietysti tekee Suomen kannalta se, että täällä on hyvin erottuu edukseen keskellä oikeanpuoleinen Polar Loop-tuote, joka on tässä vertailussa arvioitu varsin hyväksi. Mitä muuta mielenkiintoista on tekeillä? Viime vuoden alussa, 2015 tammikuussa, GE Healthcare ilmoitti, että heidän digitaalisen terveyden osaamiskeskus keskitetään Helsinkiin. Ja samassa yhteydessä lanseerattiin varsin mittavasti heidän tämmöinen Health Innovation Village, jossa GE, joka vielä muutama vuosi sitten oli tunnettu teollisuudessa, että se oli kaikista vanhanaikaisin, kaikista jäykin, kaikista byrokraattisin ja korporatiivisin yritys koko maailmassa, niin he onkin yhtäkkiä todennut, että heidän menestyksen kannalta on täysin keskeistä, että he pääsevät vuorovaikuttamaan erilaisten innovatiivisten alkavien yritysten kanssa. Ja tätä kautta niin GE Healthcare, paitsi että he investoivat Suomeen kohtuullisen mittavasti, tämmöisen 3-vuotisen ohjelman, jonka arvo on lähes 30 miljoonaa euroa, niin sen lisäksi he tarjoavat tiloja ja kutsuvat tiloihinsa erilaisia startuppeja ihan vaan sen takia, että he itsekin oppisivat, kuinka tämmöinen nopeasyklinen, uudenlaisia, ehkä toimialan perinteitä haastavia tuotteita ja ideoita syntyy. Sitten tietysti on mielenkiintoista seurata, mitä kulisseissa tapahtuu. Jos isot toimijat, kuten GE, tekee tämmöisiä käännöksiä, niin jo 5 vuotta sitten, 2011, niin uutisoitiin teollisuuden tai tämmöisessä toimialaseurannassa, että Applen hallitukseen nimettiin tämmöinen herra kuin Lewinson, joka oli siis Genentechin ja nykyisen Rossen sen aikainen toimitusjohtaja. Eli nyt kuluttajaelektroniikka jätti hakee osaamista hallitukseensa keskeisen maailman suurimman bioteknologiayrityksen johdosta. Eli jotain mielenkiintoista on tekeillä. No sitten mä lainasin muutaman kalvon, kun Jokisen Jukka tuossa peräänkuulutti, että pitäisi osata markkinoida. Nyt on itse asiassa Team Finland ja Sitra on ollut hyvin aktiivisia, että luovat tämmöistä markkinointimateriaalia, että mikä on Suomessa hyvin. Mä lainasin tästä muutaman kalvon kuvaamaan lääketeollisuuden tämän hetken ongelmaa. Eli jos ajatellaan uusia lääkkeitä valmistavia, kehittäviä yrityksiä, niin uusien hyväksyttyjen
lääkevalmisteiden määrä laskee samaan aikaan, kun investoinnit tutkimukseen ja tuotekehitykseen kasvaa. Ja syy tietysti on se, että näiden kehittäminen on äärettömän kallista ja eri vaiheissa teollisuus hakee kuumeisesti, että millä tavalla tätä lääkekehityksen valtavia kustannuksia voitaisiin vähentää. Ja nyt näiden kalvojen se koko story, jonka voitte katsoa, niin kertoo tietysti, miksi Suomessa tällä on erinomaisia mahdollisuuksia, mutta tässä selkeästi näkyy, että täällä alkuvaiheessa lääkemolekyylien kohteiden selvittämisessä tai itse asiassa niiden priorisoinnissa voisi olla terveystiedon monipuolista hyödyntämisestä erinomaisesti hyötyä. Ja sitten toisaalta täällä ihan loppupäässä, kuinka tehdään markkinaseurantaa, onko ne lääkkeillä oikeasti tai rokotteilla oikeasti vaikutusta. Sitten missä me voitaisiin tavallaan myös tuoda oma kortemme kekoon, yksi artikkeli ja otsikko, joka pyöri tuossa joku aika sitten, oli tämmöinen Dirty Secrets of Wearables. Eli kuinka tämä niin kuin erilaisten puettavien tai kannettavien laitteiden, johon on hirvittävän suuria odotuksia kohdentuu, niin mitä niistä asiassa on ongelma? Ongelma on se, että ihmiset lakkaa käyttämästä niitä noin puolen vuoden jälkeen. Ja nyt tavallaan tämä liittyy siihen samaan keskusteluun, että jos joku uskaltautuisi oikeasti väittämään, esittämään, että näistä on hyötyä ja myös pystyisi jollain seurannalla tai muulla tutkimuksella näitä kustannustehokkaasti osoittamaan, niin täällä voisi olla erittäin mielenkiintoisia kasvun ja liiketoiminnan mahdollisuuksia. Ja silloin, kun tämä kytkeytyy johonkin muuhun kuin ihmisten pelkästään henkilökohtaisen motivaatioon, esimerkiksi terveyspalveluihin tai muihin ennaltaehkäiseviin palveluihin, ehkä näitä tämmöistä käyttötapauksista, että nämä oikeasti muuttaa käyttäytymistä, edistää terveyttä, niin voitaisiin päästä pykälää pidemmälle. Sitten mä otin tähän loppuun pari nostoa. Meillä oli tuossa 2 viikkoa sitten, julkaistiin, missä mennään sosiaali- ja terveydenhuollon digitalisaatiossa, ja huolestuttava asia, mikä sieltä nousee, on lääkärien kokemukset tietojärjestelmien käytöstä, jotka on edelleen erittäin kriittisiä ja kehitystä ei tunnu tapahtuvan. Ja miksi tämä on niin tärkeää, on se, että kun meidän tietovarannot kuitenkin sisällöt syntyy pitkälti siellä toiminnassa, niin jos kirjaamiseen ei ole kunnon työkaluja, niin silloin se data, mitä rekistereihin tai kanta-arkistoon kertyy, se on vaarassa, että se on heikkolaatusta. Eli tähän pitäisi saada parannusta, ehkä siinäkin olisi vähän tilaa uusille innovaatioille ja uusille toimijoille, jotta ammattilaisten kokemukset tietojärjestelmien käytöstä saataisiin paremmaksi. Muistutan, että meillä on 2 vuotta sitten STM, OKM ja TEMin yhteistyössä tehty varsin hyvä terveysalan tutkimus- ja innovaatiotoiminnan kasvustrategia. Toivon, että tämä hyvin tehty työ ja siinä olevat hyvät periaatteet eivät vaivu unholaan, vaan näitä pystyttäisiin viemään eteenpäin valtakunnallisesti nyt tilanteessa, jossa tunnutaan vaan keskittyvän leikkaamaan ja supistamaan toimintoja, mutta tässä jos uutta kasvua halutaan rakentaa, niin tämän tyyppisen olemassa olevan strategian määrätietoinen eteenpäin vieminen olisi kyllä tärkeää. Sitten mä otan yhden näkökulman liittyen, että mikä on edellytyksiä, että terveys- ja hyvinvointitiedosta voitaisiin kasvun ja innovaatioiden lähteitä saada. Toisaalta meidän täytyisi lähteä, jos ajatellaan yrityksiä ja yritystoimintaa, niin pitäisi lähteä siitä, että mitkä on yritysten vahvuudet, minkälaisiin liiketoimintamalleihin, jotka perustuu jollain tavalla datahyödyntämiseen, niin yritykset pystyy rakentamaan. Ja löytyykö niitä meiltä Suomesta, pitäisikö synnyttää uusia yrityksiä, tai pitääkö meidän houkutella ulkomaisia yrityksiä, esimerkiksi tämmöisiä GE-kaltaisia, niin sijoittumaan ja investoimaan Suomessa. Mielenkiintoinen kysymys, että nähtäisikö me jonkinnäköinen tanssiva elefantti, mä en tiedä tunnetteko tätä vertausta, silloin kun IBM:ltä katosi perinteinen PC-bisnes alta, niin silloin sanottiin, että IBM:n muutos oli niin raju, että se sai niin kuin elefantin tanssimaan. On nähtävissä tietysti, että tämmöisen ison toimijan aktiivisuus tällä alueella olisi hirveän hyvä,
koska tietysti pelkästään startupit, jos lähtee touhuumaan asioita, niin onko sitten mahdollisuus luoda esimerkiksi sellaisia teollisuusstandardeja tai de facto standardeja, jotka mahdollistaisi sitten hyvän terveystietojen hyödyntämisen. Mielenkiintoinen kysymys, puhutaan tämmöistä alustataloudesta tai platform-ekonomista, että olisiko terveystiedon ympärille mahdollista synnyttää tämmöinen alustatalouden jonkinnäköinen variantti. Alustataloudella tarkoittaa semmoista yritystoiminnan muotoa, jossa käyttäjät, yritykset ja muut palvelutuottajat tavallaan saman internet- tai teknologia-alustan päällä luovat arvoa ja kaikki pystyvät siitä myös itselleen liiketoimintaa ja tulovirtaa luomaan. Se näkökulma, että mihin meillä perustuu tämä vahvat tietovarannot ja tietojen käyttö, on tietysti se, että niitä tietoja saadaan kerätä ja myös, että kansalaiset niitä tietoja luovuttaa. Eli se perustuu tietyllä tavalla luottamukseen ja luottamuksen säilyttämiseen. Ja siihen luottamukseen liittyy yhtä lailla se, että meidän täytyy vakuuttaa ja olla vakuuttavia sen suhteen, että tietoja kerätään ja käsitellään tietosuojaa ja tietoturvaa asianmukaisesti hoitaen, mutta toisaalta myös se, että sitä toiminnasta niin kuin selkeästi voidaan osoittaa, että syntyy hyötyjä Suomeen ja Suomelle ja suomalaisille tai Suomessa asuville ihmisille. Ja sitä kautta niin tätä niin kuin pohdintaa, että mitkä on semmoisia toivottavia liiketoimintamalleja, jolla kasvua ja uutta yritystoimintaa tähän dataan perustuen tehdään, on syytä pohtia. Ja tämmöisessä alustataloudessa on vähän semmoinen epäreilun kilpailun riski, kuten tiedetään esimerkiksi Uberit tai Airbnb, niin nehän on tietyllä tavalla niin kuin nykyisen lainsäädännön vastaisiakin, tai ainakin sillä harmaalla alueella osittain kulkevia, ja lainsäätäjät tietysti sitten pohtii, että miten näihin pitäisi vastata. Kuinka toimijat asemoituu sitten tietovarantojen hyödyntämisessä uuden kasvun lähteenä on mielenkiintoinen kysymys ja mun mielestä, koska tässä on monia toimijoita Suomessa, jotka tietoa kerää, käsittelee ja hyödyntää ennen kaikkea siihen oman perustehtävänsä mukaan, niin nyt tarvitaan niin kuin uudenlaista asentoa, että ei pelkästään keskitytä siihen säilyttämään nykyisellä fokuksella ja keskitytä sen oman perustehtävän hoitamiseen, joka sekin on tärkeää, mutta näiden uusien mahdollisuuksien hyödyt eivät tule esille, jollei osapuolet niin kuin hae niitä yhteisiä hyötyjä, ja tietyllä tavalla tarvitaan myös ennakkoluulottomia suunnannäyttejä, jotka tulee pois omasta nykyistä boksistaan ja toimii erittäin aktiivisesti tämän kokonaisuuden eteenpäin viemiseksi. Ja kukin voi tietysti miettiä, että minkälaisen aseman oma orkesteri haluaa tämän tyyppisessä nelikentässä ottaa. Mä lopetan tähän ja näistä teemoista varmaan jatketaan keskustelua vielä ainakin tuon paneelin kanssa, koska mä sitä puheenjohdan, mä olin näin vähän ainakin osittain ajatellut. Kiitos. Kiitos. Kiitos Pekka ja kiitos Risto.